Otan nyt osaa uuteen kilpailuun. Bonga pöllö! Heti kun näet kuvaruudun vasemmassa yläkulmassa punaisen pöllölogon, soita numeroon 970-56-46. Arvomme päivittäin kaikkien soittaneiden kesken Nylon Beat CD:n ja T-paidan. Keskiviikkoisen viikkofinaalin palkinto on matkapuhelin ja kaikkien soittaneiden kesken arvotaan tammikuussa IBM Aptiva kotitietokone. Siis heti kun näet pöllölogon, soita numeroon 970-56-46 tai lähetä kortti ruudussa näkyvään osoitteeseen. Bongaa pöllö vaikka monta kertaa illassa. Sinulla on vielä mahdollisuus vaikuttaa. Äänestä suosikkipelaajasi 2. helmikuuta pelattavan All-Star-ottelun kokoonpanoon ja olet mukana upean auton arvonnassa. All-Star-ottelu pelataan Helsingin jäähallissa ja televisioidaan suorana lähetyksenä MTV3-kanavalla. Soita ruudussa näkyvään numeroon ja kerro, kenet haluat nähdä pelaavan SM-liigan All-Star-ottelussa. Ottelussa kohtaavat idän ja lännen joukkueet. Eniten ääniä saaneet pelaajat valitaan joukkueiden ykköskentällisiin. Soita numeroon 0700-88-288 ja olet mukana arvonnassa, jossa pääpalkintona on uusi Nissan Primera 1.6 GX. Pääpalkintona olevan auton lisäksi arvomme joka viikko osallistuneiden kesken 1 000 markan arvoisen Tikkurilan maalilahjakortin, Akse-tuotepakkauksia sekä Karjala-takkeja. Äänestysaika päättyy 26. tammikuuta. Toimi nopeasti. Soita, äänestä ja voita. God, you just killed James Bond. Sean Connerin viimeinen Bond-elokuva, Timantit ovat ikuisia, 25. tammikuuta. You don't kill James Bond and sit around waiting for the cops to arrive. We've got to get those diamonds out of here and fast. What are they? Telakoi itsesi television ääreen, sillä lähtölaskenta alkaa. Lähtölaukaus uudelle sarjalle Taivaan vallat 27. tammikuuta kello 21.20. Tangomarkkinoiden esikarsintakiertue on taas liikkeellä. Kiertue kiertää tammikuun alusta huhtikuun puoleen väliin. Vain näiden karsintojen kautta kilpailijat voivat päästä mukaan Raision semifinaaliin ja sitä kautta vuoden 1997 tangomarkkinoille Seinäjoelle. Ruudussa näet tammikuun esikarsintapaikkakunnat ja puhelinnumerot, joista saat lisätietoja. Kilpailijoiden tulee ilmoittautua karsintapaikalla 2 tuntia ennen tilaisuuden alkua. Tervetuloa mukaan tavoittelemaan vuoden 1997 tangokuninkaallisten kruunua. Lähetellään viestejä.